No niin, tää on nyt sitten se Veritien museo. Onhan se vähän pieni tuo paraakki, se on sota-aikainen paraakki ihan selvästi näkee tuosta rakennustyyliltään, että eihän sinne kerralla meitä paljon sovi, mutta jos tää nyt olisi sitten tässä kohteena meillä. Sitten tähän on tehty tämmönen valvonta, keskitysleirin valvontatorni, mutta se on ihan rekvisiitta, eihän se tietenkään ole sota-aikainen juttu. Tuolla on joku patsas ja tässä on paljon pihapiirissä näitä muitakin mökkejä, hirsirakennuksia tuotu. Et tässä on vähän niin kuin monta eri museoa, että mutta kylän kautta tänne ei kannata ajaa, koska tuossa on tuo E6 ihan vieressä, että nythän se on kiinni tämä, kyllä mä tiesin tämän näin, mutta kun on syyskuun 3. päivä, mutta nyt lähin paikan kuitenkin selvittää, nyt mä tiedän, että missä tää on. Niin tässähän tää on. Tästä mennään tämmösen niinku portin läpi. Aika erikoinen juttu. Aika erikoinen juttu. No joo, tämä on sitten saksalaisten sotilaiden hautuumaa. Tuossa maassa on sitten noita nimikylttejä ja ristit on tyypilliseen tapaan niin kuin kaksi rinnakkain. Joo, ja täällä näitä on näitä Paul Handel. Siinä on Hans Jag, Josef Dulf, Novak. Nuoria kavereita nämä on tässä. 23-vuotias siinäkin. Onhan täällä näitä vaikka hurumykke. Oo. On Anton Wirth. Siinäkin niin 21-vuotias esimerkiksi. Ja paikka oli Bodden. Niin kuin vuonon pohja. Bodden. Pannaanpas ovi kiinni. Joo, ja tuolla on sitten nuo jugoslaavialaiset sitten haudattu tuonne. Ja siinä on ihan tyypillinen neuvostovankien hautamerkki. Semmonen oli tuolla tienvarressakin, kun tultiin sieltä Junkerdaalista heti siihen E6:lle, niin siinä oli semmonen iso autokenttä tämäkin. Kävin kaupassa tuossa Rimi-kaupassa, mutta sitten meinasin vielä tänne pois pienen kasvispitsan ottaa nyt sitten jotain lämmintä vielä. Kyllähän mä siellä huoneessa saan vettä keitettyä, mutta jotain lämmintä pizzaa voisi pienen palan ottaa, niin tilasin semmosen pienen pizzan, semmosen ihan snadi. Katsotaan tuleeko. 15 minuuttia se pitäisi kestää, että pitäisi pikkuhiljaa alkaa. Nyt se varmaan tulee. Ihan kohta.
No mutta huomenta. Kumuu. Joo, ihan lyhyt vaan tämmönen hotellitestihuoneen esittely tässä näin. Eli tommonen kapselikahvikeisin täältä löytyy. Mä en näistä ymmärrä mitään, että niin nää pitäis varmaan vasaralla ensin paukuttaa ja sitten tonne jonnekin työntää. Sitten sieltä tulee jotain etuleja, niin kuppia tässä on. Eiks tää on semmonen kapselikeiti joku? Joku jutska, siitä saa painella nappia ja sitten tää on aika valoisa tämä huone kyllä joo ja ihan on mukavan kokoinen. Ja määhän varaa sitten nämä kaikki huoneet tietysti sea-viivillä, eli otetaan merinäköala ja tähän vaativaan testiin niin kuuluu tää muun muassa tää suihkussa vedellä lorotus ja tossa nyt varmaan 15 minuuttia lorottelin vettä, niin meinas tulla yli kynnyksen, niin kuin näette. Vesiraja kävi tossa, että tuo lattia kaivon viemäri on semmonen vähän liian alimitoitettu niin kuin jutajien käyttöön. Että kyllähän se vetää normihommissa, mutta vähän oli pieni. Ehkä mä olin vähän kiikun kaukana, että tuleeko tämä kynnyksen yli, mutta ei tullut. Sampoita oli hyviä, hoitoaineita ja konditiosseja ja mitä kaikkea, kriimiä siellä ja tämmöistä näin. Ja ilmastointi oli hyvä, tuolla on kunnon räppänä ja tuossa oli melkein vähän viliponenkin, että sitä tuosta varmaan olisi voinut jollain lailla säätää. En sitä nyt sitten lähtenyt tutkimaan sen paremmin. Telekari on, siinä on suomenkielinen valikko ja minibaari löytyy täältä näin ja pani sinne nuo omat eväät ja kuutranstalli juustot tonne noin. Tuossa jotain toimistotiloja tuossa vieressä, mutta sea-viivi on meillä kaikilla sitten ja joku italialainen iso Conquista Bretagne tai joku tämmönen iso matkustajalaiva tuonne aamulla lipu tuonne. Eli tästähän näkee niin kuin kaiken tuo laivaliikenteen mitä lähtee ja tulee, että tää on niin kuin hieno paikka ja illalla meinas olla auringonlaskua. Et tälle päivälle ei ole sadetta täällä eikä tuolla Moskeneississakaan. Että Harstadissa sitten saattaa olla vähän vesitippaa muutama, että täytyy sitten kahtoa, että mikä on tilanne. Ei se haittaa. Mutta tässä nyt pitää odottaa mun sinne 16:45, ihan niin kuin meidänkin sitten keväällä. Että käydään tuossa tuo ilmailumuseo rundia ensin shopping centerissä tuossa vähän ja kirjasto on tuossa lähellä ja Rimi ruokakauppa, mistä hain noita sämpylöitä muun muassa ja juustoa, Kutbrastalle juustoa ja salaattia ja tuommoista noin. Ja sitten käydään tuolla punkkereilla. Salstraumeni voidaan kanssa käydä katsoa. Tästä on semmoinen 32 kilometriä, mitähän tästä tulee suuntaansa. Että se on ihan semmoinen piece of cake. Se on kuitenkin maailman voimakkain vuorovesivirtaus, niin se on aika massiivisen näköinen semmoinen muhkea, kun se vesi oikein niin kuin, se on pullollaan siinä. Se ei sovi ole silleen niin normaalisti, vaan se on niin kuin tulee sieltä 4 kertaa vuorokaudessa tietysti, niin nousulasku. Joo, tämmönen oli huonetesti ja kyllä mä sanotaan, jos 10 pistettä, niin semmonen 8,427 tai semmoista niin mä voisin heittää tästä näin, että en mä puutteita tästä hirveesti ole löytänyt. Et internettikone on alakerrassa ja täytyy se sali, missä pidetään briefingiä, niin tässä vielä katsoo, että mistä se löydetään. Ja hissit on aika nopeita, pelaa mukavasti. Ja niin on ainoa puute on se parkkisomma, niin tietysti. Siellä on 15 slottia tuolla ja meidän pyörät sopii kyllä sinne, jos me saadaan varattua kaikki parkkipaikat. Koska toinen vaihtoehto on sitten maksullinen parkkihalli taas tuossa. Ja oliko se nyt 150 ruunua, eli jääkö siihen 13 euroa hintaa sitten parkkiin. Ja se on aika paljon kyllä musta, että olkoonkin, että seuraava yöpaikka sitten Tieltisundissa on edullinen, niin kyllähän se kompensoi tietysti parkkimaksua, jos se joutuu maksamaan. Mutta mä yritän totta kai tehdä silleen, että me saadaan nuo kaikki 15 slottia, vetää nauhoitus siihen, varattu MC Hure tai AVJ 16, ja siihen ei yksikään auto sitten ajaa. Eli 3 pyörää menee yhteen ruutupaikkaan, niin kyllä hyvin sopii. Niin ja takaovi on sitten kätevästi pääsee siihen pyörille, että tämmöistä. Mennään katsoa aamupalaa seuraavaksi, että onko se miten runsas ja ruhtinainen. Sen saa 6.30-11 välisenä aikana, että pelittää hyvin.
No niin. Täällä oli piilo täällä kanne alla. Eihän mä näitä huomannut kuin nyt vasta. Kaffeet ja teet ja sokerit tää kahvinkeitin, niin se on täällä sitten hei. Eli siikatkaapa tää. Mäkin panin kypärän tohon niin kuin päälle, niin täältähän nää löytyy nää kahvijotskat. Että tämmönen tapaus. Joo. No joo, katsotaas minkälainen auringonlasku tulee. Niinkö silloin, oliko se viime syksynä, ei kun toisessa syksynä taisi olla aivan mahdottoman upea. Kun oli vielä pyörä samassa auringonlaskussa mukana, niin se oli kyllä aika nappi. Silloinhan mä tulin Moskeneisesta tänne ja olin tuolla leirintäalueen mökissä sitten yötä. Että se oli kyllä aivan mahdottoman hieno. Oli kyllä. Joo, ja tuosta sitten lähtee aamulla 3 aikaa, mutta se on mulle vähän liian aikaisin. Ja sitten 16.45 sinne Moskeneessiin, että lähempä sitten vasta silloin. Mutta onpahan aikaa kysellä näitä muita hotelleja tässä sitten, että mikä on varaustilanne ja hinta ennen kaikkea, että ja löytyisi semmoista, missä on sitten parkkipaikkaa, niin semmoista hotellia mä niin hankisin, että missä on se parkkipaikka. Parkkipaikka pitäisi olla, ettei käy niin Trömsössä, että ajellaan siellä. No ei, kyllä tossa nyt oli parkkipaikkaa tossa ton hotellissa. Joo, että kyllähän tuolla parkkipaikkoja on vaikka hurumykkä sitten 16 jälkeen, että saa olla aamu 8 asti. Se riittää meille kyllä. Koska sittenhän me lähdetään jo sinne liikkeelle, varmaan sinne ilmailumuseolle, ainakin Saltstraumenille ja sitten ilmailumuseolle, niin 8 asti niin saa olla pärrät parkissa. Ja aamiainenhan tarjollaan 6.30 alkaa, että vaikka 1.5 tuntia sinä tekee mättöä, niin mättöliikkeitä, niin ei sinne parkkihalliin välttämättä tarvitse sitä pärrää viiä. Säästyy se 5 euroa sitten siitäkin, kun 3 pyörää menee yhteen ruutuun. Joo, tervepä terve. Häissä. Joo, eli tässä on lähimmät bunkkerit on tuosta meidän hotellilta, niin sitten tässä tämmönen, no ei 400 metriä, 316 metriä linnuntietä on tässä tää lähin Nixmannien bunkkeri. Ja tämähän on sitten torjuntasuunta tonne satamaan päin tietenkin. Ja tonne ei maahan sisälle kyllä päästä, mä en ole vielä käynyt tuolla toisella puolella, mutta näin lähellä tässä näitä on, elikkä kiitotiehän on tuossa noin toisella puolella sitten semmonen 600 metriä apauttia, ehkä vähän enemmän, ja 614 metriä, ja satama on siis tuolla. Samoin niin kuin hotellimme on siellä. Että tässä on nyt semmonen lasten leikkipuisto perustettu tämän bunkkerin päälle, että tässä näin keskellä asutusta näitä on. Paljonhan näitä on purettu, mutta siis tää on nyt yksi semmonen, mikä tässä lähellä on. Ja sitten se Bremnesin linnoitus, se on sitten tuolla toisella puolen kaupunkia, että jos siellä tehdään sitten jutauksessa semmonen visiitti. Mä otan sähköpostilla yhteyttä, kun se on auki vaan tiistaisin ja sunnuntaisin tiettyyn kelloaikaan, että tuli sitten meitä varten avaamaan. Jos nyt on porukalla kiinnostusta, niin varaanpa nyt kuitenkin. Että tämmöstä. No niin, ja tää on sitten tää toinen puoli tästä näin, niin. Eihän tonne sisälle pääse tietenkään, eikä tarvitse päästäkään, mutta on tässä justiin niin tien varressa tässä näin, niin silloin tuosta ajelin, niin muistan kyllä nää, tai tämä mikä tähän nyt näkyykin näin hyvin, että ihan tässä tien vieressähän tämä oli.
tämä jutska. No joo, täältä voi sitten ostaa vaikka rapuja suoraan, niin kuin tuossa on myytävänä, niin tuoreita rapuja, tai mitä milloinkin tässä on tarjolla, että niin krapperin krappereita tai turskaa tai lohta tai kampeloita, pallasta, siis tämmösiä niitä auto alle jääneitä kaloja, tiedättehän työ, että mitkä on semmosia littanoita. Silmät samalla puolen päätä, mutta silti suu on poikittain. Joo, keli nyt on vähän tämmönen, mutta eihän tää nyt silleen mitään haittaa, että se nyt on mikä on. Ja onpahan tänne tullut Miami Vicenkin pojat näköjään. On. Maailmasi. Ei maailmasi, kun maailmama Vice. Ei kun Miami Vice. Mikä se oli? Työtiede paremmin. Sitten lähtee tuommoinen henkilöalus tuosta pieni liikkeelle, käynnistelee noita pilssipumppuja ja ainahan ne vuotaa, niin kuin näkyy jonkin verran nuo. Vähän niin kuin moottoripyörärenkaat ne vuotaa, niin nämä laivatkin vuotaa. Joo, ja linnoitus näkyy tuossa sitten tuossa saarella keskellä näin. Ja se näkyy sitten kyllä Moskeneesi laivaikkunaa paljon paremmin, kun siitä mennään ohi. Tämmöstä täältä tällä kertaa. Ja minäpäs lähden käyn tuossa kirjastossa vähän kuluta aikaa ja sitten lähden sinne Ilmailumuseoon ennen sitä lauttamatkaa. Kiva, kun taas oli kanavalla töyväilemässä ja tuolla se näkyy tämä Thorn hotelli nyt sitten. Aamupala oli kyllä aika runsas, että mä voisin kiteyttää se ihan yhteen lauseeseen, että siellä oli kaikkea. Paitsi kaakaota. Kahteen lauseeseen. Kaikkea löytyi paitsi kaakaota.